Vuonna 2020, tuolloin 21-vuotias Jeremy Swayman solmi 3-vuotisen tulokassopimuksen Boston Bruinsin kanssa. Kyseisen 3 vuoden ajan karhuryhmän maalivahdin tontilla seisoi myös ruotsalainen Linus Ullmark. Vahtitandem pokkasi kaudella 2022-2023 William M. Jennings-palkinnon koko liigan vähiten maaleja päästäneenä kaksikkona ja Ullmark parhaan maalivahdin vesinätrofin. Tuon kauden jälkeen oli Swaymanin aika istua sopimusneuvotteluihin. Pitkät neuvottelut etenivät aina välimieskäsittelyyn saakka, jossa kolmas osapuoli piirsi paperille 1 vuoden ja vajaan 3,5 miljoonan sopimuksen. Swayman sai kuulla tylyjä perusteluja neuvotteluiden aikana, jotka hän kirjoitti ylös. Yhtenä perusteluna pienempään sopimukseen oli heikko pudotuspelitaso, mutta viime keväänä mies todisti seurajohdolle, että ilman häntä ei joukkue etenisi päätyyn saakka. Uudet neuvottelut käyntiin kesällä ja Ullmark kaupattiin Ottawaan, mutta vielä viikko sitten ei sopimusta ollut syntynyt. I don't want to get into the weeds with what his ask is, but I know that I have 64 million reasons why I'd be playing right now. Good. And I'll dovetail to that. There's been stories around saying he's looking to reset the goalie market. Do you feel that's the case? I do, yeah. I do. In context to what? Or well, just what his ask is and what we believe his comp group is are two different things. Swaymanin agentti löi oman kauhansa soppaan kertomalla, että kyseistä summaa ei ole heille vielä tarjottu. Lopulta 8 vuoden sopimus syntyy juuri ennen kauden alkua ja jenkkivahti nostaa tuolta ajalta yhteensä $66 miljoonaa. It's funny when you look at the big picture of things and 10-15 years ago I would never believe that this would be a reality in my world. So the kid from Alaska standing right here in front of you is really happy and beyond pleased to be a Bruin for 8 more years. We got some roster stuff we have to do as a result of that. Yesterday I had some cap space, today I don't have as much. So we unfortunately have to make some really hard roster decisions, but that's part of the business too. Oh, that feels good. Is that probably good? Onhan se sanottava, että Jeremy Swaymanin sopimusneuvottelut menivät lopulta aika nappiin hänen kannaltaan ja aika happamalta tuntuu noin välit tuonne seuraajohtoon GM Don Sweeneyn suuntaan. No on jo, että kyllähän se, siltä se kuulostaa, mutta mä en silti jaksa hirveästi uskoa, että se olisi tämmöistä niin kuin pahaa verta, koska ei tehtäisi tuommoisia sopimuksia, ei sitouduttaisi, jos siellä sitä olisi. Mutta onhan nuo kommentit nyt on vähän sen suuntaisia, että sitä voisi olettaa, mutta kova oli vääntö ja oli. Maailman puhutuin jääkiekkomaalivahti tuossa vähän aikaa. Tässä on nyt 5 tämän hetken isointa sopparia aktiivimaalivahdeista. Siellä Jeremy Swayman 8x8,25 miljoonaa. Jusa, kuuluuko tähän viisikkoon maalivahtina? No kyllä, hän on ollut 2 viime vuotta niin hyvä, että kyllä mun mielestä kuuluu. Tietenkin Boston on semmoinen joukko, joka puolustaa yleensä erittäin hyvin. Olisiko joku muukin maalivahti pystynyt pelaamaan samalla tasolla? Mutta että, kyllä kaikki tilastot osoittaa ja mitä itse Riku ehkä ymmärtää maalivahtipelistä vielä enemmän, mutta kyllä mun mielestä hän kuuluu tällä hetkellä tuohon viisikkoon. Hei, otetaan sen verran kiinni tähän välimieskäsittelyyn. Siinä viime vuonna siis Jeremy Swayman sai sen 1 vuoden siltasopimuksen ja nyt halusi sitten isomman palkankorotuksen, mutta sulla on vähän omakohtaistakin kokemusta, ei nyt ehkä ihan välimieskäsittelystä, mutta sinne päin kuitenkin. No joo, varmaan tuohon välimieskäsittelyyn en ole tosiaan itse ollut, mutta just kuullut siitä ja mitä tuossakin äskeisessä insertistä nähtiin, niin se on pelaajalle aika epämiellyttävä paikka olla, kun sun pomot kertoo, että kuinka huono sä oot ja kuinka vähän sun pitäisi saada palkkaa. Ja sitten totta kai sun agentti yrittää kertoa, että miksi sun pitäisi saada mahdollisimman paljon rahaa. Mutta tosiaan se ehkä oma kokemus mun ensimmäisen sopimuksen jälkeen, niin ei päästy, koko kesä neuvoteltiin, ei päästy sopimukseen ja sitten syyskuussa treeninkämit alkoi lähestyä, niin oli itse aika nuori poika, siellä oli Modano, Suppo vielä Lehtistä ja kumppaneita, että en vaan pystynyt sitä itse enää niin kuin oottelemaan, että mä olin itse päättänyt sen, että sitten kun on viimeinen päivä, että mä ehdin vielä treeninkämpille, mitä on pöydällä, niin mä otan sen, mutta että pitää sillä lailla Swaymanille nostaa attua, että hän halusi tehdä sen niin kuin muille maalivahdeille palveluksen, että hän saa mahdollisimman ison sopimuksen, mikä auttaa muita maalivahteja. Sitten pitää myös muistaa se, mitä moni pelaaja on tehnyt, että he haluaa ottaa sen joukkueen ja omien Stanley Cup-mahdollisuuksien takia pienemmän sopimuksen, mitä esimerkiksi Nathan MacKinnon teki monta kertaa Coloradon kanssa ja moni muu pelaaja. Että siinä on aina pelaaja joutuu vähän päättämään, miten hän haluaa edetä ja agentta tulee paineja seuralta ja
siellä on aika monta mielipidettä aina. Sen verran vielä kysyn tuosta, että jos olisi vienyt vielä pidemmällä nämä sopimusneuvottelut ja istunut kauden alun sivussa ehkä jopa kuukauden kaksi ennen kuin olisi ollut se viimeinen päivämäärä, milloin sopimus pitää tehdä, niin minkälaista se olisi siinä tilanteessa mennä tuollaisten isojen egojen koppiin? Sanottaisiko, mitä, jos sä itse olisit silloin pelannut sen tilanteen niin, niin olisiko hävettänyt vai minkälainen se fiilis olisi ollut? No olisi varmaan osittain niin kuin hävettänyt varsinkin siinä alussa, mutta että totta kai kaikki ymmärtää sitten että se on osittain bisnestä ja ne pitää pystyä sitten erottelemaan ja jokainen tekee sen, mitä he parhaaksi näkee ja hän kokee, minkä arvoinen on. Että tavallaan Nylanderillahan tuossa muutama vuosi takaperin Toronton kanssa oli se tilanne, hän istui aika pitkään ennen kuin pääsi sopimukseen, mutta ja ihan ok se sitten meni tavallaan, että tuli sinne ja homma lähti toimia näin, mutta että ei noin helppoja tilanteita ole sille pelaajalle, kuka siinä odottaa. Tässä on sitten näitä maalivahtien voittoja ja torjuntaprosentteja viimeisen 4 vuoden ajalta. Pitää ottaa huomioon, että nämä tilastot ovat esimerkiksi Linus Ulmarkilta nimenomaan Bostonista. Tässä ei ole tätä kautta vielä otettu huomioon ja hänkin sai nyt sen 8,25 miljoonaa joskin vain 4 vuotta Ottawasta. Mutta kyllähän tässä kun katsoo tilastoja, niin se on ihan siellä samassa kastissa tämän top viitosen kanssa. On ja siis mun mielestä hän on rahansa ansainnut ehdottomasti. Et ihan jos tilastoja katsoo, plussit silmätestillä, niin on yksi NHL:n, sanotaan, että kuuluu tuonne top 3 parhaimpiin maalivahteihin mun mielestä. Siinä mielessä täysin ansaittu. Ja kyllä mä sen ymmärrän, sen Bostoninkin hieman lähestymisen sieltä. He kokee, heillä oli Raski ollut siellä 7 miljoonalla, Tomasi aikoinaan 4,5 miljoonalla, Ulmarkki 5 miljoonalla. Että he kokee, että heillä se niin kuin pelillinen se arvomaailma, systeemi, kaikki se, että se niinku edesauttaa maalivahtia onnistuu, ja se varmasti onkin totta. Mutta siinä varmaan ne oli tämä Bostonin näkökulma siihen, että miksi he ei aluksi halunnut maksaa. Ja sitten Bostonin liiderit, Sara, Bergeron, Marchand, kaikki tehnyt aina alle markkinahinnan diilit, että se joukko olisi mahdollisuus voittaa Stanley Cupia. Ja varmasti he yritti vedota Sveimani, että haluatko olla tämän joukkojen liideri, antaa meille mahdollisuuden vai et, mutta Ja hyvin asetti markkinaan, koska tämän Swaymanin sopimuksen jälkeen Ulmarkki sai sen 8,25 ja Sjestjorkinista raportit kertoo, että on pyytänyt sellaista 11,64 miljoonaa, mutta katsotaan, mihin suuntaan se tilanne New Yorkissa kehittyy. Mennään sitten, Riku, tarkkailemaan, että mikä tekee Jeremy Swaymanista oikeasti hyvän maalivahdin. Tällainen maalivahtianalyysi, annappa tulla. Hyvän kokonen tekee valtavan määrän työtä ennen torjuntaa. Tässä näkee, että kuinka pientä liikettä tuolla sinisellä alueella, että niin kuin olisi koko ajan rintamasuunta täysin sen kiekon keskilinjan. Näkee, että tekee niin kuin valtavasti, pelaa vähän leveämmällä asennollakin kuin ehkä osa, pidetään vaikka johonkin Chesterkiniin, mutta tossakin näkee, että sieltä pelaa vetää keskelle, että se tulee silti, tulee pieni se potku sinne sivulle, että pääsisi paremmin sen kiekon linjalta. Tossa on niin kuin, hän on mun mielestä ehkä NHL:n paras tällä hetkellä, että malttaa tehdä sen työn ja haluaa tehdä sen työn. Niin jatkaisesti on niin valtava työmäärä. Oikein niin kun näitä klippejä kun katsoo, niin rupeaa aina itse miettimään, että millä se saadaan näyttää noin helpolta se pelaaminen. Ja sitten on vielä tämä peliluku, mikä on hänellä loistavalla tasolla. Tässä kiekko vaihtaa puolta, se tulee ensimmäinen kurkkaus, onko keskellä ketään. Tulee toinen kurkkaus, ei ole ketään. Sen jälkeen sieltä uskaltaa haastaa pelaajaa, tietää, että siellä on keskustassa, ei ole ketään, niin pystyy niin sanotusti haastamaan pelaajaa. Ja tähän sitten loppuu, että jos pitäisi niin sanoa, että keltä hän niin muistuttaa, niin kyllä tämä niin aika paljon Carey Pricea mulle niin tuo mieleen. Että niin tuommoinen hyvän kokoinen pelaa vähän tuollaisella leveämmällä asennolla, liikkuu hyvin. Että niin siis loistava maalivahti. Näkyykö siellä Price sunkin silmään? No joo, ehkä mikä itselle, niin jos mä ajattelin, että mä olisin Boston Bruinsin pelaaja, niin mistä itse tykkäsin aina pelaajana, että jos mun joukkojen maalivahdista huokuisi semmoinen niin rauhallisuus, itsevarmuus, että ne on sille joukkueelle niin tärkeitä, se kaikki niin huokuu Swaymanista koko ajan, että kun hän koko ajan tietää, mitä tapahtuu, ja se on semmoista rauhallista ja se itseluottamus huokuu, niin se ainakin tuossa niin mun silmään paistaa. Viimeisen aiheena, nyt on 8 vuotta, pitäisi iskeä, sanottaisiko, vähintään 91% torjuntaprosentti per kausi, ensimmäinen tai tällainen pitkän ajan suunnitelma, mutta samalla nyt lyhyen ajan suunnitelma Four Nationsi tulossa, onko Yhdysvaltojen ykkösveskari vai Connor Hellebuck? No varmasti he kaksi siitä taistelee siitä paikasta ja miettii just
jos NHL:n palkkakatto tulee menee ylöspäin, niin kuin sen on ennakoitu menevän, niin voi olla, että 3-4 vuoden päästä, jos siellä Shesterkinit ja kumppanit alkaa ottaa sitä 11-12, niin tämä on erittäin edullinen diili sitten Bostonille viimeiset 4 vuotta, jos Weimannilla tarttuu kiekko samalla lailla kuin on tarttunut viimeiset 2 vuotta. On joo, siis ei siinä ole puhettakaan. Tuossa on 2 herraa, jotka tulee olemaan Four Nationissa jenkkien maalissa terveenä ollessaan. Ja tällä hetkellä vaikea nyt laittaa toista toisen edelle, mutta mulla on jotenkin sellainen fiilis, mulla olisi, että Sveimäni saattaisi aloittaa ykkösen.